Kävin katsomassa ensi-ilta-elokuvan One Battle After Another ja se tuli viime perjantaina Suomessa ensi-iltaan ja päivämäärä oli vissiin 26. sitten 9.2025. Tää elokuva on saanut hirveästi suitsutusta ja monet on jopa pitänyt tätä tää on vuoden paras elokuva. No, tässä videossa kerron sitten mitä mieltä mä olin, onko tää mun mielestä vuoden paras elokuva ja kannattaako sinun mennä katsomaan se. Kyseessä on siis ensi-ilta-elokuva, ja jos sua kiinnostaa mennä katsomaan se, niin ehkä video kannattaa pausata, jos oot helposti spoilaantuvaa sorttia. Mä yritän välttää juonipaljastuksia, mutta kyllä mä nyt kerron sitten kuitenkin sillä lailla about mitä siinä tapahtuu, niin että tää on varoitus, että jos sitten spoilaannut helposti, niin mene ensin se itse katsomaan ja tule videon parin sitten ja mieti sitten, oletko samaa mieltä kuin minä. Mutta nyt sitten itse elokuvan pariin ja lähdetään siitä, että tämän on ohjannut semmonen mies kuin Paul Thomas Anderson, joka muistetaan elokuvista Boogie Nights muun muassa, Magnolia ja sitten There Will Be Blood. Kyllä, nämä on ainakin mun mielestä. Jokainen näistä on loistavia leffoja. Pääosissa tässä näyttelee tietysti Leonardo DiCaprio sitten ja sitten Sean Penn ja sitten tämmönen nainen kuin Chase Infinity ja Regina Hall sekä lisäksi Benicio del Toro. No, elokuva kertoo sitten tämmöisestä Bob Ferguson nimisestä äijästä, joka on esittää siis Leonardo DiCaprio ja leffa alkaa siitä, että se on osa tämmöistä niin kuin anarkistista vasemmistolaisjengiä sitten, jotka tekee kaiken näköisiä iskuja. Ja filmi alkaa semmoisella kohtauksella, missä ne tunkeutuu tämmöiseen maahanmuuttajien leirille, semmoinen karkotusleiri sitten, mikä nykyään on ollut vähän tapetilla tuolla USAssa sitten, että semmoisia on perustettu ja meksikolaisia heivataan ulos maasta. Niin se alkaa siitä, että ne vapauttaa nämä vangit siellä sitten siellä leirissä ja samalla sitten tämä Ghetto Booty, mä sanoin sitä hahmoa siksi, niin se musta mimmi, niin se sitten vähän niin kuin viettelee tämän kummallisella tavalla tämän Sean Pennin siinä niin kuin siellä, joka on sitä leirin vartija tai semmoinen komentaja, niin se pakottaa sen, niin kuin, että joo, näytäisi kun kikkeli seisoo tällä, että se on niin kuin jotenkin niin kummallinen tilanne, kummallinen kohtaus siitä, että se kiihottuu tästä vaaran tunteesta sitten tämä Sean Pennin hahmo, joka siis on nimeltään semmoinen kuin Steve J. Lockjaw. Mulla on tässä lunttilappu tässä. Niin. Ja se pitää vielä sanoa, niin siis yleensä mä kuvaan nämä ensi-iltavideot sillä lailla, että vaikka Apassin kanssa ollaan just tultu elokuvista, mutta nyt kävin katsomassa tämän yksin, niin ajattelin sitten, että mä kuvaan tämän vähän myöhemmin sitten kotona, kun on monesti parempi sillä lailla, jättää niinku ajatukset hautua ennen kuin purkaa niitä videoille sitten, niin ehkä parin päivän päästä sen sitten ehkä niinku pystyy paremmin pureskelemaan sitten sanoiksi siinä, kun taas just tuoreeltaan, kun kävelee elokuvateattereista ulos, niin halusin tämän vielä tähän alkuun sanoa. No, tosiaan tämä anarkistijengi se oli French 75-niminen jengi, niin se tekee näitä iskuja, ne räjäytteletään pankkeja ja tällä ja kaikkea. Tämä on hirveän niin kuin erikoinen tämä alku. Tässä on niin kuin semmoinen 45 minuutin se alkumontaasi, eli vähän kummallinen oli siinä fiilis, kun mä katsoin, että siis hetken, mistä tämä elokuva kertoo, että alkaako tämä, että onko tämä niin koko ajan tämmöistä niin hirveän tämmöistä niin silppuisaa tarinan kerrontaa, se on niin hetkiä sieltä, hetkiä täältä, siinä edetään tosi nopeasti, eli justiin tämä Regina Hallin hahmo, niin se sitten alkaa vehtaan sitten vähän tämän Leonardo DiCaprion hahmon kanssa ja sillä on vähän peliä myös tämän Sean Pennin kanssa, koska Sean Penn niin kuin jäljittää niitä ja niin on vähän tämmöinen niin kuin viharakkaussuhde sitten, vaarallisia tilanteita ja semmoisia vietteleviä tilanteita ja tämä on ehkä mielenkiintoisinta tässä filmissä sitten tämmöinen niin kuin vihollisten välinen niin kuin tämmöinen seksuaalinen jännite siinä sitten ja kyllä se sitten panee molempia näitä äijä, tämä sama musta mimmi sitten, Ghetto Booty ja sitten ne saa Leon kanssa lapsenkin sitten ja Bob Fergusonin kanssa saa lapsen ja sitten tarina meneekin vähän synkemmille urille, nimittäin erään pankkiryöstön yhteydessä ne ampuu sitten, tämä Regina ampuu semmoinen mustan vartijan siellä sitten ja heitä jahdataan ja Regina jää kiinni ja sitten Sean Penn tulee ehdottaa, että kai sä rakastat mua, että kerro mulle missä ne on ja mä päästään sut niin kuin todistajan suojeluohjelmaan ja tällä ja kyllä se menee, se niin kuin
ilmiantaa kaikki kaverit ja tulee rotaksi ja sitten muuttaa sinne mikä mestaan tällä. Ja sitten se häviääkin sitten tämä musta mimmi kokonaan tästä ruudusta. Ja kaikki muut pakenee siinä sitten. Ja Leonardo DiCaprio, sillä on se vauva sitten hänen kanssaan sitten. Ja niin, sitten tarina siirtyykin 16 vuotta myöhemmin ja tämä on vähän niin kuin jäänyt solmuja sitomatta yhteen siinä ja Sean Penn sitten tämä Steve J. Lockjaw saa kutsun niin, semmoisen valkoisten niin kuin, superrikkaiden tämmöisen salaseuraan, valkoisten superrikkaiden rasistien salaseura kuin Christmas Adventurers ja ne tekee Pennille sitten semmoisen tarjouksen, että sakeli, että jätkä, tuut meidän niin kuin, klubiin, että saat niin kuin, kaikkea valtaa ja mammonaa, mitä kaikkea. Eli siis tää on just tämmönen niin kuin, Donald Trump-tyylinen porukka sitten niin. Että tuut sinne, mutta sun täytyy olla ehdottomasti puhdas, että sä et saanut ikinä tehnyt mitään rikoksia ja varsinkaan sulla ei saanut olla ikinä mitään niin kuin, suhteita alempiarvoisiin rotuihin niin kuin, liittyen. Ja tässä tapauksessa sitten Sean Pennillä tuleekin vähän kusisukkaa, että saakeli, että silloin 16 vuotta sitten oli vähän vehtausta ton kanssa. Eli se alkaa tosiaan jahtaa kaikkia tyyppejä tässä porukassa ja sitten tuli linjalla varsinkin on Leonardo DiCaprio ja hänen tyttärensä, joka on nyt 16-vuotias ja sitä esittää tämä Chase Infinite. Toivottavasti meni oikein nämä roolihahmot tällä. Ja siitä alkaakin sitten tämmöinen hyvin intensiivinen tämmöinen kujan juoksu sitten, että missä on niin kuin, toisessa leirissä on niin kuin about koko Yhdysvaltain niin kuin poliisivoimat ja armeija, tämmöinen oikein kunnon niin kuin tämmöinen SWAT-tiimi, ja niitä johtaa tämä Sean Penn. Ja sitten toisessa ryhmittymässä on sitten Leonardo DiCaprion esittämä Bob Verkussoni, joka on sitten vähän tämä alkoholisoitunut hippi, joka polttelee pilvejä. Yrittää parhaansa mukaan kasvattaa tätä tytärtään siinä sitten. Ja sitten kaikki nämä French 75-järjestön jäsenet, jotka on maan alla ja yrittää tehdä näitä tämmöisiä niin kuin attentaattiiskuja vielä ja näin. Siitä se lähtee ja sitten siinä matkan varrella, sit kun Leonardo lopulta pakenee näitä kyttiä ja ne hyökkää sen kämpille näin, niin sitten se joutuu ottaa yhteyttä sitten tämän Benicio del Toron esittämän, mikä Sensei johtaa, Sensei Richie tai joku semmoinen. Mutta anyway, se on rehvakas ninjitsu-äijä, joka vetää tämmöistä ninjitsu-koulua ja se on myös niin kuin tämmöisen meksikolaisten porukoitteen niin kuin tämmöinen jonkin sortin vastarintajohtaja siinä ja se auttaa sitten Leonardoa sitten pakenemaan näitä poliiseja. Niin. Kyllä, ne, jotka on nähnyt Paul Thomas Andersonin elokuvia, varsinkin Magnolia ja There Will Be Blood, tietää, että siellä saattaa olla pitkiä semmoisia ikään kuin montaasinomaisia niin kuin intensiivisiä kohtauksia, missä hengästyttävällä tahdilla mennään eteenpäin. Soi tämmöinen intensiivinen musiikki. Tässä ei ole mun mielestä kauhean. Mä kuuntelin, että kummallista musiikkia tässä. Mä en nyt kirjoittanut ylös, kuka tähän teki musiikin. Mä sanoin, että Timbelibom, kitaralurittelua siinä. Kyllä ne tavallaan sopi tähän ihan hyvin, mutta ei siinä kyllä semmoisia melodioita ollut, mitkä olisi jäänyt päähän. Toisin kuin ne esimerkiksi Magnoliassa tai tuossa There Will Be Bloodissa. Mutta niin kuin, semmoiset, että niin kuin kohtaus siirrytään paikasta toiseen tällä ja siellä soi sama koko ajan semmoinen monotoninen musiikki. Ja semmoinen, se on niin kuin selvästi Paul Thomas Andersonin tyyliä. Vähän itse tulee mieleen Christopher Nolaninkin filmit tästä nimenomaan tästä leikkaus- ja tarinankerrontatyylistä. Ja kyllä sitten kun se niin kuin 3 varttia, kun se menee ja on siirrytty 16 vuotta eteenpäin, niin melkein heti alkaa sitten tämä kujanjuoksu sitten pakoon näitä SWAT-äijää siinä, niin heti se niin kuin alkaa, niin kuin, se muuttuu hyvin, niin kuin, silloin se menee niin kuin raiteilleen tämä elokuva, ja silloin mä ajattelin, että okei, tämä on aika hyvää settiä kyllä, että hyvin rakennettua, jännittävää, ja siis sellaista niin kuin hirveän intensiivistä, dynaamista elokuvakerrontaa kyllä, ja kaikki, siis
Tämä on tosi hyvän näköinen elokuva. Tämä on tosi tyylikkäästi kuvattu elokuva. Tähän kuvattiin VistaVisionilla ja IMAX-versionakin myös on tullut. Ne onnekkaat, jotka asuvat tuolla Helsingissä, niin siellähän on toi Itäkeskuksessa, vai missä se on se IMAX-teatteri, niin suosittelisin ehdottomasti katsoa tätä IMAXia. Säkeli, että mua vitutti, kun mä olin katsomassa tätä, niin mä menin, mun ensin piti mennä tuohon iSense-saliin, mikä siis Tampereella on vissiin Plevnan ainoa 4K-projektori siellä. Niin piti mennä sieltä, mutta oli perjantai ja mä ajattelin, ei saakeli, mä en kerkeä tuohon 5 kyllä millään. Ja sitten Niagarassa olisi ollut 18:45. Niagarassa myös on 4K-projektori, joskin Valkokangas ei ole niin kauhean iso, mutta piti mennä sinne sitten, mutta sitten mä en oikein siihenkään kerennyt. Sitten mun oli pakko mennä sitten siihen 20 rööri alkavaan Plevna-näytökseen, ja se oli Plevna 2. Ja koko ajan kun mä katsoin, että satana tää varmaan näyttää 4K:na kyllä, helvetin hyvälle kyllä, puhumattakaan IMAXista. Joo, siis ehdottomasti, jos on vaan mahdollista, niin menkää katsoa IMAX-versio tai sitten ainakin sitä 4K-versio, että siis sen verran näyttävä elokuva tämä on. Varsinkin siis Juman kautta täytyy sanoa, että siis se lopun takaa ajo siellä erämaassa, niin kun se kamera menee sillä lailla niin kuin, se on niin kuin, tiedätkö Mäkinen tie, kamera menee sillä lailla, niin se oikein otti jopa tossakin tilassa, niin otti oikein mahan pohjasta, että siis niin kuin, tämä on iso elokuva ja bombastic elokuva sinänsä niin kuin visuaalisesti, että myös äänisuunnittelun osalta kyllä, että niin kuin ehdottomasti elokuva, joka kannattaa nähdä nimenomaan elokuvateatterissa isolta kankalta ja mahdollisesti vielä sillä 4K-teräväpiirtonäytöksenä tai IMAXina kyllä sitten. Ja siitä puheen ollen sellainen toinenkin hieno kohtaus. Mä oikein mietin, että on semmoinen kohtaus, kun tämä Bob Ferguson, eli Leonardo DiCaprio, yrittää hypätä talon katolta toiselle katolle ja sitten se tipahtaa. Ja siis se tippuu sillä että se puun oksalle ottaa kiinni tällä. Se on vähän niin kuin siluettina kuvattu, se on hämärää ja tällä, poliisit valot vilkkuu tällä. Sitten se tipahtaa siitä ja siis samalla otoksella se hyppää ja tipahtaa, ottaa kiinni siitä, tippuu perseelteen sillä. Ja sitten se samassa otoksella kävelee niin kuin kameran ohi ja se on niin kuin Leonardo DiCaprio. Mä mietin, että miten toi on tehty? Onko toi jotenkin sillain niin kuin leikattu tuossa välissä sillä että se on tosi seamless niin kuin edittiä? Vai onko se sitten jollain vaijerilla hypännyt sitten tämä Leo itse siinä? En mä tiedä, siis mä en oikein tiedä, jos se olisi ollut vaijeri, niin miten se olisi niin kuin, tiedätkö, miten se vaijeri saatu pois sitä kuvasta, kun se kävelee kuitenkin siihen, kun toi oli movie magicia. Ja siis varmasti siinä on jotain digitaalista triggery-tehosteista käytetty kyllä, mutta niin kuin muuten tämä on, ainakaan mä en nähnyt mitään visuaalisia efektejä, eli toisin sanoen siis niin tämä näyttää siltä, että tämä olisi niin kuvattu perinteisesti filmille, VistaVision filmille koko elokuva, ja siitä niin kuin äärimmäisen isot propsit kyllä, niin kuin se täytyy sanoa kyllä. Leffan pituus on 2 tuntia 45 minuuttia. Te tiedätte, mikä mun suhtautuminen on näin pitkiin elokuviin, mutta se täytyy sanoa, että se ei tuntunut yhtään pitkältä, että kyllä tämä meni nopeasti. Mutta siis tämä on elokuvateknisesti niin kuin todella niin kuin iso mestariteos ja huippusuoritus, mutta sitten mun täytyy puhua sitä negatiivisesta asiasta. Mun mielestä tämä elokuva saa pitkän miinuksen siitä, että tämä on hyvin alleviivaava elokuva, näin niin kuin poliittisesti. Eli tämä pyytää tämä elokuva nyt sitten niin kuin kannustamaan näitä vasemmistoanarkistiterroristeja, jotka räjäyttelee näitä tosiaan pankkeja ja tällä ja vapauttelee niin kuin näitä leirejä, olkoonkin sitten niitä siellä näytettiin, että siellä on vaan lapsia ja vanhuksia, mutta tämä kamera ei näytä, että siellä olisi ollut mitään esimerkiksi gangbangereita ja tämmöisiä niin kuin vaarallisen näköistä porukkaa. No, okei, ei se mitään. Ja sitten toisekseen se, että tämä käännekohta tämän porukan menestykseen tapahtuu vasta silloin, kun ne ampuu mustan vartijan. Joo, se on niin kuin ainoa asia, mikä kaduttaa. Tässä nyt ei varsinaisesti näytetä, että ne olisi ampunut ketään, mutta mä jotenkin en usko, että jos ne räjäyttelee pankkeja jotain tämmöisiä kartanoita tällä, niin eikö sinne yhtäkään ihmisuhria tullut sitten. Mutta tämä elokuva niin kuin nätisti ohittaa tämän asian. Lisäksi kaikki tässä nämä pahikset ne on kaikki valkoisia, rasisteja, miehiä kyllä. No oli tässä yksi niin se intiaani, se pahis oli niitä poliiseja, mikä ilmeisesti joku telotuskuadi äijä, niin minkä takia se sitten yhtäkkiä se vaan vaihtaa mielipidettä ja meneekin pelastamaan tänne yhden hahmon. Mä en nyt mene yksityiskohtiin. Niin sekin oli sitten niin kuin
periaatteessa ainoa näistä, joka ei ollut valkoihanen, niin sekin lopulta sitten niistä pahiksista kääntyy hyvikseksi. Mutta kaikki järjestään on tosi pahoja. Sean Penn vetää mun mielestä tässä aivan loistavan roolisuorituksen. Se on niin kuin hauskat maneerissa, vääntelee naamaansa tällä, ja se on samalla niin kuin, vähän niin kuin tyhmä, mutta niin kuin samalla hirveän uhkaavan olon äijä. Ja jumalan kautta vanha äijä, mutta helvetin skrodessa kunnossa kyllä. Että ehdottomasti propsit siitä Sean Pennin suorituksesta. No Leonardo DiCaprio, kyllä mä tykkään. Se on aina hyvä, mutta kun tässä, siis oli vähän, mun mielestä se oli tässä vähän ihan samanlainen rooli kuin tuossa Once Upon a Time in Hollywood. Ei tämä nyt huono asia ole, mutta niin kuin, tässäkin tämä niin kuin, periaatteessa ainoa hyvis niin valkoihoinen mies, niin sekin oli kuvattu niin kuin juoppona ja sitten tällainen niin kuin tollona ja vähän avuttomana. Ja se tarvii hirveästi apua koko ajan kaikessa. Okei, ei sitä mitään. Ehdottomasti filmin toinen hyvä, erittäin hyvä hahmo oli tämä Benicio del Toron tämä sensei. Se oli tosi hauska hahmo. Ja kyllä Benicio del Toro on aina niin kuin se on vangitseva näyttelijä. Se niin kuin saa kyllä niin kuin, kaikista rooleista kyllä niin kuin hyvin mielenkiintoisia juttuja irti. Vaikka tämä elokuva ei tuntunut pitkältä, niin mun mielestä se kliimaksi saavutetaan siinä, kun se aavikkokohtaus loppuu. Mä en tiedä, mitä mieltä sä oot, mutta mä olin sitä mieltä, se olisi pitänyt loppua siihen. Pam! Nyt tässä tulee 2 kohtausta, mitkä selventää sitten näiden hahmojen niin kuin, näitä tulevaisuutta siinä. Se ei olisi tarvinnut sitä. Ja sitten tämä vielä niin kuin viimeinen kohtaus, missä tämä gettobuuti ei onneksi tullut sinne mitään lepertele eikä mitään, mutta niin kuin, se kuitenkin niin, lähettää suhteen nyyhkykirjeen sitten, että voi kun silloin en voinut jäädä nyt perheeni luokse, että joku kerta mä vielä tuun sinne. Eli se oli jättänyt oman onnensa ojaan ja lähtenyt vaan ilman sanomatta yhtään mihinkään. Ja sekä pettänyt myös niin kuin kaikki niin kuin nämä vastarintaliikkeen jäsenensä. Ja useat niistä sitten kuolikin sen takia, että nyt tämä elokuva pyytää sitten, että meidän pitäisi jotenkin tuntea niin kuin myötätuntoa niin kuin tätä hahmoa kohtaan. Mietinpä vaan, jos roolit olisi ollut toisinpäin, eli Leonardo DiCaprio olisi ollut tämä joka on rotta ja pettää kaikkia, poistuisi kuvista. Ja sitten tämä musta muija olisi jäänyt sitten yksin huoltajaksi tälle lapselle. Ja sitten tulisi tämmöinen niin kuin nyyhkykirje, niin pyydettäisikö tässä sitten niin kuin meitä välittämään siitä tästä kyseisestä hahmosta? Niin I don't think so kyllä, että niin kuin näin. Tämä niin kuin ihan oikeasti häiritsi mua tämä tämmöinen niin kuin alleviivaavuus ja niin kuin semmoinen selkeästi tämmöinen niin kärjistäminen. Niin kuin kaikki viranomaiset tämmöiset, ne on niin kuin pelkästään tämmöinen väkivaltakoneisto ja instanssi, mihin ei todellakaan voi luottaa. Ja nämä terroristit ja hipit ja niin, mitä kaikkea siellä nyt onkaan, niin ne on sitä niin kuin luotettavaa porukkaa. Vähän enemmän nyanssia, kiitos tähän. Mutta kannattaako se mennä katsomaan, niin kyllä varmasti visuaalisuuden takia kannattaa mennä katsomaan. Huikea ride oli kyllä ja tosiaan näyttävä elokuva, varmasti vuoden näyttäviä elokuva ja todiste siitä, että vieläkin pystytään tekemään hirveän tämmöistä niin kuin, intensiivistä elokuvaa ja toimintaelokuvakerrontaa. Vieläkin pystytään tekemään. Se ikäraja tälle vähän ihmetytti tälle elokuvalle, että se oli 12 ikäraja, jos oikein muistin katsoa. Mutta siis tämä on ihan, ei tämä ole mikään lasten elokuva. Tässä kiroillaan tosi paljon ja tässä oli joitain ihan väkivaltaisiakin kohtauksia. Kyllä ei tämä mikään kamalan verinen elokuva ollut sillain, mutta ja tunnelmaltaan sellainen ahdistava, että ei tämä mun mielestä välttämättä ehkä ole niinku, jos niinku verrataan, että joku Marvel-paska niin on 12 ikäraja, niin, ja sitten tämä on 12 ikäraja, niin kyllä mä sanon, että kyllä tämä on vähän niin kuin ehkä niin kuin semmoinen sopimattomampi kuin Marvel-paska, että niin kuin en tiedä mikä se ikäraja juttu, mutta niin kuin kyllä mun mielestä, niin, jos multa kysytään, niin kyllä nyt 12-vuotias voi tämmöisen katsella, mutta siis jos mä suhteutan sen muuhun tämmöiseen, niin kuin mikä on yleensä saanut K16, niin en tiedä. Siitä huolimatta, että tämä vähän häiritsi tämä tietty asia tässä, tämä tietty piirre tässä elokuvakerronassa, niin kyllä mä silti annan tälle niin kuin 4 tähteä. Tämä oli hieno kokemus elokuvateattereissa, ehkä heikko 4 tähteä, mutta mä luulen kyllä vähän, että en mä varmaan tule tätä enää koskaan katsella kyllä. Mutta nyt kerro mulle kommenttisi, oletko sinä käynyt katsomassa ja aiotko mennä katsomaan kyseisen One Battle After Another -elokuvaa ja kirjoita kommenttia, mitä tykkäsit ja paina tykkää ja tilaa kanava. Se on tältä osin moro.